Huom. Seuraava video saattaa sisältää massiivista kiroilua, rumaa kielenkäyttöä sekä härskiä läppää. Vittu mä oon ruosteessa. Ei oo ruosteessa. Tuukki pieni, saat kyrppää. Oh, you touch my tra-la-la. Kyrät Airport. Juu. Mitä vitun auto tänne? Missä on autoja? Sehän ajoi se yksillä homomobiililla. Tuo se on. Missä? Ei kun ei oo. Lentokone olis kyllä. Ootta tulee vastaan joku homo. Niin. Joo. Hei nyt tulee. Hei moro! Mä olen mun. Hei. Homot. Mitä? Yes. Thank you very much. Tää on hieno, kun tää elää noin tossa koelaudalla, noin tölkit. Ei tässä ole tölkkiä. Ei niin. Tää on hyvä musiikki tää. Ei mitenkään lähtee. Vauhti. Jaha. Kun on vauhti, niin lähetään helvettiin. Nois, lähetään lentoon. Nyt kohda koulut. Hyvä musa sopii tähän taustalle. Kohta lähtee äijät. Jee, yeah, noin pojia. Häh? Eihän tohon nyt voi kupe rengas. Rengas vaan. En mä nyt olettaa, että se kuolee, jolle se yleensä kuolee. Niin. Vittu kun mie en näe. Mäkä. Ei täällä ketään ole saatana. Iikoli, jaa, Kotkaa ne paskantaa. Kotkaa, missä muka on? Nyt lähti. En tiedä. Saatana. Miten sä osuit silloin siinä videossa? Niin hyvin siihen ekalla. Okei, kun ne höyheneet menee sellainen. Kivasti putoaa. Mä otan... Mitä? Thank you very much. Yes. Saaksä sitä rahaa ja... Anna homoa, anna kyrkkä, eikö persettä? Persettä. Tulta mä... Ois aika hienoa oikeesti sanoa, jos maksaa luonnossa. Mä oon mun ihan... Mitä vitu Niikolla, hoitakaa te vaikka ne. Mä rupean tekemään bisnestä. Mitä siellä on ihmisiä, muuten mä näen ne. Mikä se on? Villiperkä. Vittu possu käy kiinni. Vittu yhtäkkiä vaan röhnöttää joku. Ne on mun vittu niin ihmiset. Onks se toinenkin vielä perkele? Perkele. Noni. Vittu nyt ne varmaan lähti homoille. Lähtikö? Ei, ei vaan oo noin ihmisiä. Tuo muuten on joku. Se on punainen homma. Oh yeah, baby. Poikia kaatu. Tuli vaan partio homma. Niin. Let's go. Mikä toi? Se odottaa mua. Käri. Tästä hieno luisua. No. Oh yeah. Nai. Aika hieno. Jep. Ovo. Hyvin näkyvä väistää. Mä oon seiso siinä vittu. Mitä? Mun possuja, mitä Ilmis. Siellä tapahtuu? Olli Karmar Harri. Harri, sama kuin kikkeliin. Nousi vähän kivasti. Näinkö hän pani sitä? Karhu. Mikä vittu ulisee noin? Mikä toi alue, mikä tuli karttaan? Mä tiiä. Se laitetaan kiva. Mä tiiä. Tää mökki hittää. Mä tiiä. Pääseekö sinne sisään? Mä tiiä. Mikä vittu on? Moro. Aha. Aha.
Ne vaan niinku tuli. Tuli syömään. Mikä vitu sika niin? Tulee vittu posti siellä. Olla kinuski siitä millään se tulee. Mitä täällä niinku tapahtuu? Niin. Mä en ku eläin olla, kun tulee vitusti possuja. Täällä kuollu joku poika. Tässä se haluu mennä. Niin menee. Tää pitää haravoida. Niin pitää. Liikkuuko? Vähän liikkuu kivasti. Missä liikkuu? Missä liikkuu? Venyttelet vähän aluetta. Mitä vittua? Taas tulee tää musiikki. Kyllä hienoo. Mitä täällä on? Saatana. Oho! Aggressiivinen poika. Missä mä kattilaakin poika? Äijä rupee polottamaan. Rake. Tuu kattila. Vähän foot kuollu pata. Oho! Ihan paska kattila. Mitä täällä on? Mikä tuolla vitun päällä on tuolla kaapin päällä? Toi on se tuu maa. Vittu! Raatana. Vittu avassi. Perkele. Saatana sitä ääntä pitää. Niin pitääkin. Perkele. Oi. No homi on löytty. 4/55. Nättiä, me ajattelin tota täällä. No uhu. Vittu mölisi silloin. Ääni oli se, nyt se ääni lähti. Vittu mä en edes nähnyt sitä tuolla aluksi. Ei oo bonga. Joo. Mitä? Mitä? Siis. Mä oon kesket tän kaa. Mihin se kerki? Aika ovella eläimet tekee täällä teamworkia vähän se. Paljon tohon mitä ampua. Se on paniky. Paljon tohon mitä nyt lähti. Mä voisin tulla ihan kohti. Mitä tapahtuu? Olet hereillä, eikö kukaan muu? Tää on hämäs suokkiva. Pari unta tapahtuu käynyt. Hyvän näköistä. Siit tuli yks arvin, hei. Joo. Mä oon mun huomannut olla takaisin. Niin. On sellainen homoilla, mulla on mitään kivaa. Niin. Opium piippu. Opium piippu. Lusikka haarukka. Lusikka haarukka. Se on ihan vitun kätevä. On kyllä on. Se vaan lähti tällä. Niin. Vereen. Mihin se meni? Noin. Menoa nyt pojia. Se on kyllä menoa nyt. Mä oon Iiko Litekki. Sun pitää hypätä sitä ajoissa pois, niin kun se tiput täällä. Mistä tää niinku hyppää? Varmaan jostain ympyrästä tai äksästä. Kyllä jees. Joo. Miten tää tulee? Ei vaan älä kolmosesta sen painaa jonkun vitun pupun. Painaa X-ää sitten. Oho, tuli maa aika äkkiä. Joo, se on aika crazy, mutta laskeutuminen oli 5/5. Tähän meni ihan hyvin. Et varmaan osu.
Uskin ammut, poika, pysäytti, pojat. Siellä tippui toinenkin poika. Oliko siinä kaikki? Joo. No huhhuh. Pelas osumaan. Nice. Ai ai, pojalla loppu leikki. Ai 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 ai. Lukiks siinä niin? Kondomi. Se on hyvä. Käytetty kondomi. Voi käyttää se jo. Kirahvi. Hei, mikä tuo takana on tommonen paskapallo? Mikä tuo on? Joo. Muitain pyörii, mutta 360. Se on kyllä hieno homma. Tuus nyt päin. Jos on ystävä. Niin onkin. Mutta noi ei. Oho, näetkö se, kun se vaan kimpossa panos? Mitä? Norsu! Rauhoitu! Kaksi norsua auttaa mua! Ja mä jäin vähän kauhean. Sä vähän kärsit tässä sivussa. Kiitti norsu. Älkää nyt mun päälle sitten tuu. Tukko päälle. Tukko päälle. Tukko päälle! Kyllä, mitä toi? Varovasti nyt siinä. Mä jäin tän norsun päälle. Ouli, ne vähän auttaa, mutta mä jäin vähän kauhean alle. Vähän työnsin noita autoja. Homo tai tuu. Mikä? Mitä vanhaa pornoa luki siinä? Nois. Ei mitään uutta tule. Niin. Vittua. Vittua. Vittu, vittu, vittua nyt. Saa! Saa! Aika. Häh? En nyt kiljuu. Ei saatana! Norsut! Pakko sulle ampua. Osuuks sä nyt varmasti? Vittu sänsä. Tää turpaa vittu leopardilta. On se kyllä hienoa. Mä ollaan sihti hukassa. Vittu! Se oli nopea, mä kyllä reagoin. Saatana! Oi. Tää on tommonen. Ei ronsukkaan paljon auttaa jo. Ei saa. Mä seivaan sen. Seivaan.